Noniin. Onneksi hyi vittu. Vituttaa kun pientä norsua. Hyi helvetti. Ja kohta lähtee darra. Vittu tää kamerakin haisee. Okei, mä otan tosta niinku nätin siivun tosta. Tää on tosta ihan hedun juuresta. Joo. Tolleen kätevästi Ihan tolleen, lähtee. joo. En mä niinku kokonaista silliä mitä tunne naamaan, koska tää on ihan vitusti. Okei. En mä haluu. Onks mun pakko? Okei. En mä haluu. Mikä vikkua? Kaikkea laatta. Okei. Mä oon messis vielä. Mä astuu ihan vittu suola sieltä. Mulla on tää rumatoja vittu suoliin. Ei vittu. Hyi saatana. Ottaiskohan se vetäis röökiä samalla? Kokeillaan. Ei tässä oo vittu mitään muuta tehtävää. Hyi vittu. Vittu mikä jälkimako, hyi helvetti. Hyi vittu. Okei, nyt sitä kessuu. Tää meidän laattakippo ei ollut niin hyvä idea. Ei ollut niin hyvä idea täyttää sitä vedellä ensin. Okei. Siis nää ei tehnyt mitään näillä vittu visuilla. Siellä on kaikki sisällä. Siellä on vittu ruodot. Mä söin jotain vittu selkäävää tossa. Hyi vittu, vaikka vieläkin on vittu kauheata. Hyi vittu. No ei röökikään syytä, vittu mitä ei oo niin. Okei, tsiikaillaan vähän. Täällä on semmonen, mä näin jossain jotain siistejä sisäelimiä. Ja no on noi kaverit tossa. No ja tossa on jotain vittu. Varmaan sappi vittu, näin varmaan niistäkään puhdistanut paskapäät. Hyi helvetti. Okei, ei mitään. Noniin, mä otan tosta vähän herkkui sivuun. Tosta vähän suolenpätkää, noin. Okei, tässä on nyt tämmönen pikku satsi. Hyi vittu. Okei, se ei irtoa tuolta. Se on jossain vittu se napanuoraskin. Saatana. Okei. Mä ihan hetken sulattelen tätä ideaa ensin. Auttaaks toi puhaltelu? Puhaltelu auttaa nyt. Ei kyllä tunnu yhtään niin darraselta enää. Voin kertoa. Tää röökin haisee vittu suuskemmingiltä. Mulla on vittu pakko saada tätä nieltyä, ei tässä muuta mitään järkeä. Menikö?